iloista huomenta. Tänään on 7.5. ja kello on vähän vaille 9. Ja mä odotan bussia, joka vie mut kohti lentokenttää ja sieltä kohti Romaniaa. Mä kutsun sut tervetulleeksi seuraamaan mun paria päivää Romaniassa ja mä jännittää ihan super paljon. Sellaisessa ylivireessä tilassa, koska mä oon jännittänyt niin paljon, että mä varmaan, en mä tiedä, huolet. Mutta selvisin tästä lennosta, se on nyt pääasia. Mä oon löytänyt jo Helsinki-Vantaalta mulle matkaseuraa, mitä Marjan ja sitten Santeri, joka jäi nyt odottaa tonne, kun lähdettiin vessaa. Mutta siis ollaan kävelemässä Münchenin lentokentällä ja etsitään meille lähtöportti, mistä matka jatkuu kohta Sibiuta. Elikkä tässä on meidän matkustusporukka. Meitä on aika vähän. Loppujen lopuksi meitä on 8. 8 kokonaisuudessaan lähti. Mutta siis tässä on Santeri. Mistä sä oot kotoisin? Parkanosta alkuperäisen nykyään Seinäjoella asuu. Alright. Ja Marja, mistä sä oot kotoisin? Espoosta. Yes. Saada nämä kengät pois jalasta. Mä en kestä. Tää on ihan älyttömän siistiä. Siis vielä 24 tuntia sitten mä kind of väänsin itku, kun mä ahdisti lentäminen ja pelotti tosi paljon tää reissu. Ja nyt kun mä oon purkittu ja tää päivä on purkissa ja mä oon nähnyt mitä täällä on ja mitä mä oon vastassa. Ja nyt mä tiedän mitä odottaa huomiselta. Oli tosi pitkä päivä. Kello on nyt yli 11 ja me vasta tultiin tänne hotellille. Ja nyt mun pitäisi käydä nukkua, koska mulla on siis 6:00 herätys ja 6:30 aamupala. Ja tosiaan 7:00 on jo bussi kuljetus Sibiuun, missä meillä alkaa sitten workshopit. Vaikka mua jännitti aivan tajuttomasti niin paljon, että oikeesti meinas lähteä tukkapäästä. Luen kiitos, mä uskalsin lähteä. Tää on sellaista itsensä yrittämistä. Mä alan nytten iltapesuille ja sit mä käyn nukkumaan ja et mä jaksan herätä huomiseen. Hyvää huomenta. Kello on tosi vähän, vähän yli 6. Itse asiassa ottaa koville, kun on nukkunut aika 5 tuntia. Tuolla jossain haukkuu joku koira ja mä heräilin siihen. Nyt on aamupalat syöty ja eikö tämän päivän koitoksiin. Eli kello on nyt pikkasen välillä 7:00. Meillä bussi lähtee tuolta alhaalta 7:00 kohti Sibiuta. Sitten on vajaa tunnin matka sinne konferenssipaikkaan, missä kaikki tämä tapahtuu. Ja tosiaan tänään ohjelmassa on workshoppeja ja mä oon siellä Sää demokratia ja minä ja sitten digitalisaatio. Plus siellä on tulee olemaan Romanian presidentti ja sitten presidenttina Juncker. Joten isoja kihoja plus jotain muita tällaisia Euroopan unionin henkilöitä tulee olemaan siellä. Ja sitten nämä tyypit tulee puhumaan niille EU-maiden johtajille ja sitten niillä on huomenna täällä huippukokous, mihin nämä meidän ajatukset menee.
all of you. Yes, I really, we need our... Can we hear good morning in your language coming from your hearts? All together. One, two, three. Great, well done. Now I need your collaboration for this song, okay? We have, the song is called We Do Exist. In the song, you will need to shout that. And Nora is going to show you when by stamping her foot. We traveled far, we traveled long. We came here to make some sound. Let us shout, let us shout. We exist. Good. Now listen well and hear us out. Cause we came here to make a change. So let us shout, let us shout. We exist. Great. So dear Commission, dear leaders of Europe, please don't sing us a lullaby, nor make a token out of us. Engage with us, talk with us, because we're the future, we are the present, we are here, and this is us. Fellow Europeans, dear friends, today the eyes of Europe are on Romania like they were 30 years ago. Thank you very much, ladies and gentlemen, dear young European citizens. It's a very special event for me to be here, and I'm very happy to be here. So we're gonna do a little exercise since you already started to. That you have a work time like from 8 in the morning until 5 in the afternoon. So there's workshops, taking breaks at work. 54, 55. I feel like it's the Musée d'Europe Songs Festival. He's coming to schools, or other EU officials coming to schools and having to talk about Europe, because Europe is one of us. It's not just. Now I will propose you to have an exchange with the photo team and to join the photographer also. And that's why we organized this photo competition. My photo is about, it doesn't matter who you are, where you're from, how. Elikkä täällä me vaikka. Yes, eli meidän Suomi-vahvistus on nyt täysi, tai siis me täysi. Siis kaikki Suomi-ihmiset ovat nyt saapuneet tai on ollut jo aika pitkään tästä tapahtumassa mukana. Mut mä en ole vaan nyt tän kerännyt esitellä, eli tässä on Juuli. Hei, eli siis mun nimi on Juuli ja mä oon tullut Siljärveltä. Siljärveltä, alright. Ja sitten meillä on täällä Anni. Ja moi. Yes, eli mistä sä oot? Mä oon Kuopiosta. Sä oot Kuopiosta. Ja tosiaan meillä on nytten 2 workshoppia ohi. Ja kummatkin oli tosi antoisia ja niissä oli ihan älyttömän paljon asiaa. Ja mulla alkaa olla semmoinen pieni informaatio ähkä, mutta tää päivä ei tullakaan vielä ohi. Eikö meillä ole 10 asti? Joo, niin se oli. Paljon kello on? Kello on nytten 20.05. Me olisimme aikaisemmat 9 täällä tapahtumapaikassa ja meillä on 10 asti. Että vielä jaksaa. Meillä on seuraavaksi, meillä tulee Euroopan komission puheenjohtaja ja sitten Romanian presidentti tulee pitämään tänne meitä vielä. Sitten saadaan kysyä kysymyksiä. Saadaan kysyä kysymyksiä vielä niiltä näin tätä. Joo. Mä luulin, että ne oli niinku nää äskeiset esittelyt. Tai niinku, että ne ei niinku suoranaisesti ollut, mutta siis. Tästä saadaan kysyä. Sure, of Europe and of our European Union. He asked us to... sau mișcările euroscetice sau ex. Question was about migration. And as we are representing here young workers and our generation. And by the way, why do we speak English?
everyone understands English, but nobody understands England. Workshopien jälkeen oli sitten semmoinen yhteinen esittelytilaisuus. Nuoret, jotka toimivat tavallaan reporterina tuolla, niin ne sitten esitteli näille komissaareille ne meidän ajatukset ja yhteydet. Toivottavasti on jotain päätynyt sinne huippukokoukseen käsiteltäväksi. Me käytiin sen tapahtuman jälkeen kävelemässä kaupungilla. Lukkaasti aikaa, mutta oli just sen verran pikkasen päästä turisteille. Meillä piti olla semmoinen 2 tunnin turistikierros täällä kaupungissa, mutta se peruttiin. Ei ollut mitään turistikierrosta, vaan se ohjelma oli buukattu siihenkin ihan täyteen. Mentiin sinne tapahtumaan sellaisessa poliisisaattueessa ja tultiin sieltä tapahtumaan samanlaisessa. Se tuntui aika hurjalta. Hyvää huomenta. On ollut siis ihan älyttömän upeat. Tai itse asiassa eilen oli ihan älyttömän upea päivä. Ja toissapäivänä siis se ilta oli jo niin aika wow. Mutta mä lähden nyt aamupalalle. Siitä meillä lähtee bussi kohti Sibiun lentokenttää. Ja Sibiun lentokentältä mä lennän Müncheniin ja Münchenistä lennetään sitten Helsinkiin. Oli vähän next level tämmönen tarkastus, tai siis tuossa kun tultiin tänne lentokenttäalueelle, niin oli tosi paljon poliiseja. Kun tosiaan tänään on se EU-huippukokous ja mua vähän hävettää nyt kuota täällä, koska kaikki kattoo mua. Aika paljon ihmisiä näillä ikkunoilla tällä hetkellä, kun muun muassa Angela Merkel bongattu.